Joo. Siinä tuota on Doro. Jälleen uusi testi tehtiin tässä iltapäivällä. Joo. Ja testaushuoneena oli vessa. Suihkun jälkeen, kun minä sieltä nousin pystyyn ja tuota, se oli siinä kaulapussissa se tämä Doro. Joo. Ja sitten me tuota, sun vetoketjulla on tuota niin kuin kiinni normaalisti, mutta oli jätin auki. Mä ajattelin, että kyllä se sinä pössyy, kun mä sain tuonne kaulaan saan roikkumaan. Jumalan kautta, niin kun se lenti taas sinne vessan lattialle sieltä pussista, niin voi hyvä tavato. Tehkää perässä muut kännykkäihmiset. Ja ennen kaikkea älytälli kännykän omistajat, niin ei varmaan kestä teidän härpäkkeet. Joo. Mutta Doro onkin made in Kiina. Kiinassa osataan tehdä Dorot hyvin, vaikka ne myydään ruotsalaisina. Mutta komponentit on kaikki Kiinasta. Joo. Kyllä. Minä olen ollut tyytyväinen Doroon. Kuinkahan monessa testikierros tämäkin oli? En minä tiedä. 20 pykälää on tuota selsiuksia. Aurinko häiritsee, tai sen enää häiritse, mutta sinä, mutta kun se menee tuonne, niin se menee tuonne puun takaa. Joo. Siellä on kyllä upeata kimaalusta nyt tulla koivun oksissa. Pitääpäs ottaa sieltä pikku hetki. Palataan hetken kuluttua asiaan.